saa mitäs pitää saa päätä. Seuraavat Alright, pelataan miesten P-luokan ottelu, Emeli Hautanen, Henri Kananen, ensimmäinen erä 0-0. Vaihtuu 1-1. Väärin. Vaihtuu 2-1. Vetpallo. Vasen 3-1. 3-1. Neljä yksi. Pallo oli väärin. Vasen 5-1. Vaihtuu 2-6. Vaihtuu 7-2. Vasemmalta 8-2.
väärin. Vaihtuu 3-8. Neljä kahdeksan. Vaihtuu 9-4. Letpallo. Vasemmalta eräpallo 10-4. Erä Hautanen 11-4, 1,5 minuuttia. Viistoista. Pelataan ottelun toinen erä. Hautanen johtaa erin 1-0. 0-0 play. Letpallo. Nolla. Oikealta 2-0. Se on niinku silloin ylivieskas. Se ei herätä. Jokainen tavallaan.
Vaihtuu. 1-2. Vaihtuu 3-1. Vaihtuu 2-3. Vaihtuu 4-2. Let pallo. Vasemmalta 5-2. Vaihto 3-5. Let pallo. Vasen puoli. Vaihtuu 6-3. Piste. Vaihtuu 4-6. Vaihtuu 7-4. Viisi 7. Vaihtu 8-5. Piste. Vasen puoli 9-5. Oikealta eräpallo 10-5. Vaihto 60.
oikealta 70. Hautanen 11.7, 1,5 minuuttia. Viistoista. Pelataan ottelun kolmas erä. Hautanen johtaa erin 2-0. 0-0. Play. Out. 1-0. Joo, pelataan letpallo. Onko se ok? Henri, onko se ok? Mitä? Joo. Minuutti.
Alright, jatketaan vasemmalta. Let pallo 1-0. Autanen syöttää. 1-0. Vaihtuu 1-1. Piste. Vasemmalta 2-1. Oikea 3-1. Vasen 4-1. Piste 2-4. Vasen 3-4. Oikea 4-4. Vaihtuu 5-4. Oikea 6-4. Viisi kuusi. Kiitos. Kiitos. Vasemmalta 6-6. Oikealta 7-6. Joo, niin oli. Vaihtuu 7-7.
Vaihtuu. 8-7. Let pall. Vasemmalta 9-7. Oikealta erä ja ottelu pallo 10-7. Väärin. Vaihtuu 8-10 erä ja ottelu pallo. Pelataan LED-pallo. Oikealta 80. Ottelu 3-0.